No niin, arvon rippikoululaiset ja muut YouTuben tollottajat. Nyt lähtee taas V-logi tulille vuosimallia 2019. Ja lähdetään ihan samoista tunnelmista kuin viime vuonnakin. Eli sattumalta nyt lauantaina 2. päivä helmikuuta niin tulen 2 siunaustilaisuudesta ja jatkan tästä Häihin Anjalan kirkkoon siellä jälleen kerran talvihäät. Hääpari on toivonut hyvin perinteiset häämarssit Prinsessa Ruusen alkuun ja Mendelssohnin loppuun. Ja. Sitten katsotaan millaista matskua mä sieltä kirkosta saan tässä ajelen jossain Etelä-Ummeljoen huudeilla ja kohta saavun Anjalaan. No niin, sitten ollaan pelipaikoilla. Saavuttiin Anjalan kirkolle. Katsotaan mitä siitä löytyy. No niin, ja sitten sakasti ovesta sisään. Katsotaan ketä meillä on. Onko meillä pappi jo paikalla? No niin, terve. Hyvää päivää. Meillä on täällä Mirva, Kuusankosken pappi. Meillä välillä käy keikkapappeja, jos pyydetään muualta tulemaan. Mutta tervehdys ja me sitten toi häät kohta soitetaan. Kyllä, kohta hyvä. Vihitään. Yes, hyvä. Näin mennään. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne Urkuparvelle. Nuotit esiin. Täällä on piilossa morsian kaasoineen ja muineen valmiina lähtöön. Meillä on alussa häämarssina perinteinen Prinsessa Ruusunen. Siitä löytyy kuva. Noniin, nyt se on niinku pelivehjä valmiina. Siellä on sulhanen valmiina jännittämässä. Sitten mennään alakertaan. Täällä tehdään viimeisiä valmisteluja. Mutta mikään ei ala ennen kuin mä aloitan soiton tuolla. Okei. Semmonen 45 sekuntia mä alan sit soittaa. Hyvä. Jumalan edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta. Etitään valmiiksi seuraava biisi. Tästä päivästä, tästä hetkestä. On tommonen näyttö, mistä mä voin vähän katsella. Onnea sinun. Nauttiko tästä hetkestä. Nyt pitää vähän odotella, että se morsian saa käännyttyä ympäri lauksen kanssa. Oh yeah! Kanttori V-logi jatkuu. Sunnuntai 3. päivä maaliskuuta ollaan saavuttu Myllykosken kirkolle näköksessä tuolla. Ja messun alkuun on 50 minuuttia, kello on 9. Olen kattonut virret jo tuossa viikolla, miettinyt mitä soitellaan. Mutta mulla on tässä vielä parikymmentä minuuttia aikaa, niin ajattelin lukasta minkälaisia tekstejä tänään on. Ehkä psalmin paasto on alkamassa. Ensi viikolla paaston aikana on mukava ottaa vähän
psalmilaulua sopii sinne hyvin, vähän semmonen pohdiskeleva, mysteerinen tunnelma. Vastausmusiikin katon, luen siis sen päivän tekstiä, mietin sieltä sopivaa, mietin mitä soitan kun kuolleet luetaan ja näin edespäin, mutta kello on nyt 10, niin mulla on parikymmentä minuuttia aikaa urkupaavella ennen kuin porukka alkaa tulemaan, niin valmistautua. Sitten mennään. Nämä on päivän lukukappaleet. Psalmi. Voisin kantiloida sen. Pitää miettiä ottaa virsikirja. Tekstiosio tai tämmönen sävelmäosio, mistä jos katsoo, niin se voisi kantiloida. Voin kertoa, että tämä on aina semmoinen, mitä saa etsiä. Esimerkiksi se on jossain täällä harmaassa osiossa ennen näitä kasvuaalitoimituksia, mutta... Jes, siellä on psalmin kaava. Nyt kaikki rippikoista muistettiin, se voi olla 1125. No niin, otetaanpas täältä, jos vaikka vetään tuo antifoni tällä. Ole minun kallio, jonka suojaan saat paheta. Vuorille Jumalani, sinäpä sinun eteeni. Sinun minä turvaan. Joo, jos menee. Sitten tähän joku vastausmusiikki. Huuda kurkku täydeltä, älä arkaile, anna äänesi kaikua kuin pasuuna. Huudataan, kun tässä on niin kyllä vahva teksti, että nyt pitää vaan ottaa jotain kunnon tättäräätä täältä. Paljon urkkua auki ja sit vetästään täältä kuule. No niin, nyt on musiikit valittu ja muut ja sitten minä vielä yleensä piipahdan tänne Sakastin puolelle. Täällä on tänään Timo, meidän seurakuntapastori, messuvuorossa. Ja hänellä olikin, meillä sairastui toinen työntekijä, niin hän saikin sekä saarnan että sitten liturgian hommakseen, niin hän hoitaa niin sanotusti koko tämän papin puolen nyt tänään. Mutta täällä Sakastissa sitten vielä monesti käydään läpi se messun kulku, että mitä siinä on, jos on jotain erityistä siihen liittyvää, ja sitten pidetään sakastirukous ennen sitä messua. Tällä tavalla. Täällä on myös meidän ehtolisavustaja ja meidän suntio paikalla Sakastissa, mutta sitten kun täältä kellot alkaa soimaan, niin lähden tuonne parvelle ja soitto alkaa.
sillä mitään ei ole suurempaa kuin työtä tehdä ja rakastaa. No niin, nyt on messut heitetty ihan jees meni, mutta nyt kuule ABC:n laatupalvelut käyttöön, peruslounaspaikka, Anjalankosken parhaimmistoa. Oh yeah. Mikä pitää kanttorin tiellä? Kunnon ruoka. Siikaa, perunamussia, kunnolla salaattia ja leipää. Ai että nyt syö.